Ambassador Olga, dear Ukrainian friends, bästa vänner, hyvät ystävät. Onpa hienoa nähdä Senaatin tori täynnä ihmisiä, täynnä auringonkukkia, täynnä toivoa Ukrainalle. Vietämme nyt Ukrainan itsenäisyyspäivää, kansallispäivää. Ukraina on ollut viimeisimmän Venäjän hyökkäyksen kohteena jo 1,5 vuotta. Ukraina on kestänyt, se on jaksanut, se ansaitsee kaiken ihailumme. Me suomalaiset olemme kanssaeläneet Ukrainan historiallisia vaiheita, myös ajatellen omaa historiaamme. Me tiedämme, mitä on oikeudeton hyökkäys siviilejä kohtaan. Me tiedämme, mitä tarkoittaa, kun pommit osuvat asuntoihin ja aiheuttavat ihmisille ja asukkaille tuhoa. Olemme nähneet ja todistaneet verilöylyjä Butsassa ja muissa kaupungeissa. Olemme nähneet myös tuhansien pakolaisten jättävän alueensa, kotinsa, maansa. Bästa vänner, på grund av vår egen historia i Finland vet vad bombningar av städer innebär. Vi står vid Ukraina nu och i framtiden. Hyvät ystävät, Ukraina ei ole läsnä vain ajatuksissamme, vaan myös meidän teoissamme. Suomi on tukenut Ukrainan puolustusta ja Suomi on valmis tukemaan Ukrainan jälleenrakennusta. Myös ympäristön tila ja ydinturvallisuus ovat meidän huolemme aiheita. Dear friends, there are also many Ukrainians living in Finland. We want to be a hospitable home country for those who have been looking for a safe place for their families. Hyvät ystävät, kiitos jokaiselle, joka on tehnyt työtä Ukrainan puolesta. Kiitos jokaiselle, joka on ajatellut Ukrainaa. Kiitos kaikesta tuesta ja kiitos ennen kaikkea ukrainalaisille, jotka ovat urheasti taistelleet itsenäisen maansa puolesta.